Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along. Meikäläisen nimi on Jonttaloksi ja tervetuloa uuteen videoon pari. Tämä video aina on, että mä saan kääriän paitan. Joo, mä saan kääriän paitan. Näin on. Äiti tilasi eilen. Ja sellainen kääriän paita, missä lukee tsa tsa tsa. Et, joo. Näin on. Mä saan sitten kääriä paita. Et. Joo. En tiedä, oliko nimmari mukana, kun tila, niin sain viime huppari joululahjat, niin sen mukana oli nimmari, mutta no, se kohta nähdään. Joo, näin on. Mä saan sitten kääriä paita. Missä on, et sä oot soo. Näin on. Joo. Pitäis varmaan vähän syödäkin jotain. Ollut taas koko päivä syömättä. Näin on. Joo. Ihmeellisiä ääniä kuuluu tuolla ulkoota. No joo. Joo. Näin on. Mut joo, se on sitten moro. Tila kanavaa! Ah!